mikä se tielläkin? Katsokkepa, että mikä se tiellä on. Katsokkepa. Tuohon mestarin laava näkee tuolla ikkunan takaa. No, tiellä se tuohon mestari kyttää. Onko se tuohon mestari paskas rämpinyt tuota ikkunatakin tuolla kielellä? Hyppäs! Eipä hypitä siellä ikkunata vasten. Rotti on niin paska ikkuna jo. Tässä temmossa on tarkoitus nappua sitä nyt kiinni tuosta ilmasta. Nokan peto tuo. Mm. Se oikein. Se ei pysynyt siellä. Tehdään vielä yhden. Kyllä se vielä joskus onnistuu. No onnistuu. On se yhdessä onnistuu. No niin, tää ei. Kato, tuo. Halakamestarin kanssa tämä ei onnistu. Ei kun nosta vielä ylös, perkele. Tuo. No niin, saat. Nyt! Vittu, tuo himestari, sinä teit sen! Sinä teit! Tuo himestari, eiku halkomestari! Halkomestari, sinä teit sen tempun! Jee! Yeah! Taakka tiellä nyt illan mittaan rumiissa. Kohta on saanakki tuolla ja lähtee saannaan tässä jo. Sitten katsotaan, että elokuva tuossa illan pieni. Sehän on tota... Tämähän se käytettiin tänne, tämä. Tanskan dokki tuolla Pelleliäkärissä, niin eppelivät ensin, että sillä olisi ollut luusyöpä. Se jalka on niin mennyt tuota linkuttaa ja kippeseen. On sama vaiva ollut aikaisemminkin, mutta nyt on paljon pahempana. Ja se ihan uikutti sitä jalakko, niin käytettiin lääkärissä ja tuota alustavasti eppelivät luusyöpä, mutta ei onnes ollut, että nivel rikko on etujalassa. Se on niin vanha tuo koira, että sehän täyttää 8-vuotias, niin se on Tanskan dogille, niin se on aika vanha jo, niin tuota. Niin se saa semmoisia kipulääkkeitä nyt semmoisella kuurina. Ja on se, että kipulääke on nyt siihen tehonnut, että se ei ole ennen kipuja sille, niin niillä mennään sen aikaa, että kuurena annette sitten katsoa että tehoko ja korjaantuuko se, helpottaako se yhtä ja sitten eläinlääkärin kanssa katsellaan sitä ja kysellään sitten mielipiteitä, että eihän sinä sitten, jos se ei kivut ei lähde tai jos se pahennu, että se ei pese vaikka ylös tai noin, niin elämänlaatu huononno, niin sitten joutuu piikin antamaan siinä tappauksessa. Että ei se hirmu ennen tuu pamela, niin hirmu pitkä ikänähän se ei ennen oo. Mutta onneksi ei ollut nyt mikään luusyöpä, että sillä olisi todennäköisesti joutunut piikin antamaan tänä päivänä jo. Mutta saatiin kuitenkin lisää aikaa. Ja aina sen mukaan mennään tietenkin, että ei koira elämänlaatu kärsi. Se on se tärkeä, että ei tarvitse tuskissaan olla. Semmoista se on vähän näihin elukotten kanssa aina.